Hi guys, welcome back to my channel. Thank you for tuning in. So today we are checking out another Finnish comedy and it says Speed Show TV Repairman English subtitle. So I really can't wait to laugh with you guys. Kindly go like, share, subscribe, turn on your post notification, and without further ado, let's get right into it. Kello on jo melkein 12. Ei, kun mä katson tän elokuvan, tää on hemmetin jännä juttu. No. I think the TV Televisio meni rikki. Miten se voi just pahimoilleen särkyä? Ei mitään tolkua, hei. Lyyli! Soita äkkiä televisiokorjaaja! Älä huuta! Tähän aikaan kestävyötä kukaan tule korjaamaan. No tulee. Niitä on semmosia yöpäivystäjiä. Soita itse. Sitä paitsi se on vielä 3-kertainen hinta. No olkoon vaikka 1000-kertainen. No, hyvä on. Just sleep in. Mä soita itse sitten. Hello. I wouldn't pick your call when it is late. Not me. If it is an emergency, drop your text. No se on luultavasti sulle. Miten niin luultavasti mulle? No ei kukaan kännikala soita mulle keskellä yötä. Good day, good night. Hallo? Päivää! Niin, tai yötä paremminkin. Kuulkaa, kun multa meni televisio ihan rikki. Että mikä meni rikki? Televisio, se on ihan rikki. Ai, no se on kyllä paska juttu semmonen. No, niin on, kun se murhaaja hiipi just semmoista kosteita asfalttia puukko kädessä. Ja meinas just yllättää se uhrinsa, kun TV levis. Oi, ai että semmonen vika, jaha. No ei se ollut tämä murhaaja niinku vielä kerinnyt puukolla yhtään huitosta. Ei kerinny, mut se musiikki alkoi just nousee sille jännästi, dramaattisesti, niin et kyllä se olisi koht varmaan huitassu. Jaha, no oliko se, tappanut ketään sitä ennen? Joo, se oli kolkanut patukalla se talon vahtikoira. Niin että mikähän tässä televisiossa nyt sitten on vikana? No ei se vika nyt kyllä ihan tarkkaan vielä tästä selviä, kun ei ole tästä juonin puolesta tarkempaa tietoa. Kuka sinä on pääosassa? Humphrey Bogart ja Lauren Bacall. Niin, tosiaan. Ja sitten se oli aikaisempaa kyllä kolkanut yhden miehen, mutta siitä on jo tunti sitten. Ettei kai se vika siitä voi johtua. No eipä kyllä. Mutta se on kyllä hyvin tyypillistä, että TV just leviää silloin, kun murhaaja hiipii. Mutta mitenkäs se on, oliko se märkä tämä asfaltti? Oli märkä. Vettä tuli kuin Esterin saavista. No sitten. Nyt alkaa olla vika haarukassa. Kuulkaa, onko teillä ruuvimeisseli? No hyvä, ottakaa se meisseli ja avatkaa tämän television takaa kansi. Joo, auki on! I'm sure he's telling the right thing to do. Hyvä. Ja kuulkaa, katsokaapa sinne sisälle, sinne keskellä on semmoinen punaiseksi maalattu mötikkä, missä on paljon piuhoja niin kuin eri suuntaan. Ja ottakaa siitä kiinni ja tempaskaa se irti. Kyllä se irtoo. Ottakaa sitä kaksin käsin, pankaa jalkaisen pöydän ja tempaskaa oikein kunnolla. No niin, että se irtos vai? Menikö nämä kaikki piuhat poikki? Ai, meni vai? No hyvä. Kuulkaa, niin pitikin. Ja ensi kerran, kun soitatte TV-korjaille, niin kattokaa se numero tarkkaan, ettei tule tämmöisiä vikasoittoja. Good night. Call the wrong person. And this? Sä jätkin. Why is I wondering? Että sä jaksat pilailla ihmisten kustannuksen ja keskellä yhden. Hyvää työtä. What is this ending for? Is it an outro? I just was so funny. Like, if you want to do any repair, why call someone that late and you not call the wrong number? That one just made everything worse. This was so hilarious. Let me know in the comment section, what do you think? Should you say the caller was wrong or the receiver made everything worse? Let us know.
Don't forget to like, share, subscribe. I love you guys so much and I'll see you guys in our next video. Bye.